Morjesta, se on Juhis täällä ja tänään vähän yritetään tehdä tätä toista jaksoa ja tänään mä ajattelin, että me tehdään pieni talo, hieno sellainen ainakin mielestäni. Ja aloitetaan sillä, että tehdään tästä oviaukko noin kolme yhdet noin, siinä on ovi. Ja oho. No, eikö sun tossa toi kirves. Ja siis tästä talosta tulee tämmönen vähän enemmän tai vähemmän tällainen niin kuin puutalotyyppinen. Ja mä ajattelin, että me voitais tehdä silleen, että voitais ottaa tosta tätä puuta nyt ainakin pari hetken matkaa. Noin. Saadaan tuohon tollaset mukavat tollaset ikkunanpaikat ja tähän tulee siis ovet. Ja sitten ootas. Ja todellakin siis tuo taustalla toi pikkasen toi. Mä alan taas tosta hiukan ääntä ja sitten näin. Ja sitten tähän tulee toi ikkuna. Sen jälkeen mä ajattelin, että me voitais tehdä semmonen kivi kerros tähän silleen. Tai ei kerros, mutta tämmönen niinku niin sanottu kivi. Tällaiset seinän vieret täältä kivellä vuorattua. Ja sitten vedetään sitä takapuoli täältä. Vähän tolleen noin. Sitten sama toiselle puolelle siis. 4. Nyt mä luulen vaan, että me tehdään sellaista, että me otetaan 2. Kaakone. Sitten vielä tänne toi. Tollaset sitten tehdään niistä tällainen. No, oi hemmetti. Ne kissat on aina ärsyttäviä, kun ne tunkee tohon eteen. Näin. Noin. Siis joo, tästä tulee aika pieni talo, mutta sepä ei meitä haittaa. No, jos tehdään tonne puolelle sittenkin sellainen pieni sisään kautta ulos käynti. Ja sitten mä luulen, että meidän kannattaisi varmaan tehdä tosta ne ruudut tohon ikkunaan. Tuolla. Tuollaista haettiin. Workbench. Tossa noin. Glass pane. Otetaan niitä pari kappaletta, kun ajattelin, että voitais vuorata sitten aika huolella noin. Niin tehdään nyt nämä ikkunat sitten jo tähän. Noin. Ja tosiaankin mä vähän pahoittelen sitten ensimmäisestä videosta, vähän kesti sen tulo. Mutta nyt se on sitten tullut ja hieno onkin. Mielestäni siis mielipiteitä saa olla monia, mutta kuitenkin. Sitten mä ajattelin, että me voitais itse asiassa tehdä tästä sellaiset, niinku sellainen. Joo, ja taustalla sitten huudetaan hiukan. Tehdään tää sitten koivusta tällaiset. 4. Noin. Tulee tällainen kevyt talo tästä sitten ja tosiaankin mä nyt vähän jotenkin bugas tää lakas, miten se nyt sanotaan. Ei kyllä hakulla ei yritetä. Otetaan tosta hakku, otetaan tuo
Sitten noin voidaan laittaa noin. Noin. Sitten mä luulen, että ton voi laittaa jonkun. Laittaisiko tällä vai millä? En tiedä, että ei nyt ihan hirveä sopusuhta. Jos mä käytän vaan pelkkää tota yhtä puulajia tai tota lankkulajia, eli tätä. Kestää. Tää on vaan kivilattia. Kuitenkaan paljon siinä sitten haittaa. Vaikkei tässä nyt sitten hirveesti noita oliskaan noita. Tota kiveä. Ja sitten kun ollaan saatu tää valmiiksi, niin sitten voitais vielä lasittaa tääkin. Mut ainoa mitä mä ajattelin, niin voisi olla tähän väliin silleen, että mä voisin tehdä tähän toisen sisäänkäynnin. Eli siis, että mä en tee siihen mitään ihmeellisyyksiä. No, kuitenkaan ihan symmetristä viittis tehdä. Tulee tylsän näköinen, jos se on symmetrinä. Näin. Tohon saa ton. Joo. Noin. Hetkonen, hei. Joo. Tuohon täytyy, no ihan sama, tehdään se näin kans, kun tossa nyt pari kertaa. Sitten voitais tehdä se vaikka noin. Tuleeko siitä vähän epäsuhtainen sopu? No ihan sama, ei se paha oo. Ei se huonolta näytä niin sanotusti. Ikkunoita. Toi kattova. Oh, voi jutta. Mä just laskin, että mä olisin saanut nää. En tietenkään saa sitten tätä. En tietenkään sitten saa. No. Otetaan tota. Kaksi suunia tähän ja. Kyllä mulla on nyt hiekka. On. Hiekkakiveä löytyy, mutta ei hiekkaa tietenkään. Onko tuolla, kun mulla oli täällä tää edellinen kämppä, niin totta kai täällä on santaa. Pelastaa aina päivä. No niin. Otetaan puolet ja puolet, niin se on siinä sitten. Noin. Taas puolet ja puolet. Sitten odotellessa niin voitais alkaa tekemään tuota kattoa, mutta kun tai ovet ensin nyt ehkä voitais tehdä. Yksi ovi on valmiina, niin sitten voitais tehdä näistä sitten se. Kolme ovea me tarvitaan, niin se on siinä sitten. Noin. Ensimmäinen. Hyvin toimii, hienoa. Ainoa mikä näissä ärsyttää näissä ovissa on se, tai ovisko sampling tossa. Nää on erittäin ärsyttäviä nuo leopardit, mitä täällä on parveillu. Tuo voisi itse asiassa täyttää, koska sillä ei tee nyt juuri mitään. No sitten vähän kaivetaan tosta edustasta pois. Oho. No nyt jäi täyttämättä sit toi yksi palatia. No, otetaan kaivetaan toi edusta tosta sitten pois, niin tota pari tällaista, kun odotellaan niitä laseja, niin noin, sitten vaikka tohon tollanen ja noin. Noin. Tehdään tällaiset pienet portaat tähän. Oho. Nyt
makailee. No ei se paljon haittaa, mutta jonkun verran se voi asiaa haitata.